Hollantilaisen suurseuran Ajaxin akatemiaan kuuluva 16-vuotias jalkapalloilija tuhoisa onnettomuus tapahtui perjantai-iltana Ijsselsteinissa. Noe Jessarin ajama henkilöauto ilmeisesti ajautui vastaantulijoiden kaistalle ja törmäsi vastaan tulleeseen pakettiautomalliseen taksiin. Taksikuski sai nokkakolarissa poliisin mukaan vain lieviä vammoja, mutta hänet vietiin siitä huolimatta sairaalaan. Jesse siirtyi Ajaxiin kesällä 2018. Hänen oli tarkoitus pelata ensi kaudella amsterdamilaisseuran alle 17-vuotiaiden joukkueessa. Ajax ilmaisi surunvalittelunsa sosiaalisessa mediassa. Ajax on syvästi järkyttynyt junioripelaajamme Noe Jessarin traagisesta kuolemasta. Ajatuksemme ovat hänen perheensä, ystäviensä ja sukulaistensa luona.